Perhana! Makar on pelastettava. Sitä ei pääse yhtään minnekään. Hitto, mikä ambushi oikeesti! Jumaliste, et osa voinut mitään tehdä. Link is mad. Kamalia! Missä? Siellä sä oot! Odota hetki, mä pelastan sut! Ihan tuossa tuokiossa. Don't be afraid! Ei sinua piättele täällä kauan. Tulehan sieltä. Come over here. Scum. No nyt. Te seitte viimeisen tempun Makarille. Tuota ei tapahdu enää uudestaan. Ei ainakaan niinku äsken tapahtu. Toivon ainakin aivan perhanasti. Nyt tarvitaan pommit. Hitto vie mikä hyökkäys oli noilta floormastereilta. No niin, tulehan tänne sieltä. I'll kill you where you stand, scum. Öpsit. Puff! Oh! Hui. Mitä sä tiputit? Mitä sieltä on? Come on. Urbis. Sydämi, pomme, jee. Kaikkee, jee. Sitten sinä seuraavana. Bring it on! Le puff! Miksi mä heilautin tuota huiskaa? En tiedä. Ihan huvin vuoksi elämä iloksi. Okei, some rupees taas kerran ja... Oh, sininenkin rupi. Eli tonni rupia makiaa. Makia tilanne. Mutta, sillä ei ole nyt niin väliä. Miten me pelastetaan Makar? Makar on tuolla. How do we do this? Goddammit! En päästä tuonekaan. Meillä ei ole tuo suunta, mihin me voidaan mennä, jos ei täällä jotain. No, yes, maybe. Ei ole tietenkään, okei. Elikkä odota Makar, minä tulen kyllä. Minä vannoin, että mä pelastaisin, mutta ihan jumalisten varmana. Mä en sua jätä kuolemaan sinne. Come on! Kuole! Die! You're next. Onko sä lagannut sinne vai mitä ihmettä? Wow, wow, Link, wow. What a trap. Ylös. Häh? Missä sä oot? Missä sä heilut? Siellä sä heilut. Okei. Voinko mä tehdä tässä mitään? Enpä suuremmin. Mutta nyt sä tulit sieltä. Okei, tuppa tänne päin. Oi! Tuu tänne. Mennään sitten sinne alas. Ei mennä vielä. Oi, pitänyt ottaa. Ois pitänyt ottaa. Okei, sinä pyysit tätä itse. Come on. Vieläkö? Vielä maistuu. Siinä oli. Se oli helppo floormaster-taistelu. Herkkari, se meni yllättävän hyvin. Liiankin hyvin oikeastaan. Huolestuttavaa hyvin. En tiedä. Nuo tuottaa mulle yleensä hirmuisen kylmää hien, kun mä niille pärjään mitenkään. Mutta nyt mä niille pärjäsin. That's good. Okei. Mä veikkaan, että näin piti tehdä. Tänne alas piti tulla. Piti. Boots. Ei! Picto box, vaan bootsit. Jaa, vaikka tuonne. On. Sitten hopla! Älä mene sinne! Se liippasi arvon naiset ja herrat läheltä. Hui. Miksi sä heitit pommi? Väärä nappia painon. Goddammit. Muistelin, että tuolla olisi ollut tuo... Magicolit. Höyhen. Ei! Ne ambushem nyt. Höyhenko siis tämä lehti? Ha! Ja sitten murhataan nää tästä näin. Oikeasti. Mä tajan tarvita tässä Makaria, että mä pääsen eteenpäin. Ei. No boots. Lehti. Ahaa. Pitääkö mun tonne mennä? Eikö hetkinen, eikö mä tullut tuolta? Tuoltahan mä tulin. Vidullukki. Ja pitääkö mun mennä tänne kenties? Mitä täällä on? No haista sinä mursu paska! En minä halua mitään joypendanttia, eikä! Miksi näitä vieläkin tulee? Goddammit. Oippa, ei mennä liikaa. Vaarallinen. Voi jumalauta. Joypendant, really? Really? Tuolta me tultiin, tuonne meidän pitää mennä, meidän pitää pelastaa Makar. Miten me se tehdään? I don't know!
Täällä on vielä yksi huone, missä ei ole käyty. Okei, elikkä tänne mennään seuraavana. Jumalissen! Kuka uskaltaa? Bring it on! Scum. Tai ei, täällä on kukka. Oo, tuolla on switch, mutta Voisiko olla? Että tuonne pitää lentää. Like this. Come on, oisko? Kyllä on. Alright. Come on, siihen. Switchin päälle. Ja mitä se tekee? Aivan, se on vaan tuon. Okei. Näin. Sitten. Wow, täällä on Whizzroll jossakin. Oh, se on liian kaukana. Nyt tarvitaan mieluummin tämä. Come on. Oh, ei se auttanut niin hyvin. Miksi sä tänne tuut? Onks sä ihan hölmö? Tervetuloa vaan. Okei, ammu. Give me your best shot. Well, not so best. Tuleks sä tänne kenties? Tule tänne, tuu. Ai, miksi sä sinne? Tule nyt tänne, en mä sua lyö. Empä! Whizzroll, you no match for me. Oh, sinne menee sydän, mutta ei se on niin justiinsa. Elikkä tuolta me tultiin ja tonne meidän pitää mennä. Okei. Joten, onks se näin? Näin kanssa on. Tuonnekin kyllä pääsis, mutta käästään kahtoon nyt ensin tuolla, kun op. Wow, melkein tuli tehtyä virhe, kun painoin väärää nappia, mutta juuri painoin oikeassa kohti oikeaa nappia. Hui, kauheeta. Tuolla on arkku sekä hakke. Let's go! Come on! Riittää taika! Onko vihollisia? Bring it on! No, taikaa, sitä kyllä saa aina lisää olla. Sitä ei oo ikään liikaa. Tai no, you know. Come on, taikaa! No niin, tulihan se. What did I tell you? Ja mitäs täällä olis? Olisko täällä jotain, mikä meitä hyödyttäis pääsemään eteenpäin? Tässä pitää pelissä ja pelastamaan Makar! Mitä sillä on? Siellä on Dungeon Map, se auttaa meitä aika perhanan paljon! Yes! Nyt me tiedetään, missä me ollaan oltu ja mitä huoneita on vastassa, missäkin suunnassa. Alright. Kolme kerrosta. Joo. Okei. Vähän se helpompi nyt. Onko tuolla mitään? Ei ainakaan mitään taistelemisen aihetta, joten let's go! Riittää hyvin riittää. Come on, Link, you can do it. Sitten sitä, No ei kestä. Kevästään täällä mutka. Koska täältä saattaa tulla taikaa. Oi, mikä tuuri! Pikkunen hyvä säkä makia. Hehehe. Nyt me päästään tänne. Ja toivottavasti meillä riittää taika. Come on. Please. Toinen Whizzroll heti. Taikaa. Kiitoksia. Missä sä oot? Siellä. Give me your best shot. Not so best. Mihin sä menit? Siellä. Tuu tänne. En mä sua lyö. Uskotko samalla tavalla mitä serkkus? Etkö? Pitääkö mun oikeesti ruveta sun kanssa nuolikamppailu vai tuuks sä lähelle? Tuu tänne. Tulisit nyt tänne. Täällä on muitakin, goddammit. Joo. Ei teihin, ei tepsit tuo. Ootapa hetki, mä väistän tuon tulipallon ja sitten voi auttaa sun kanssa matsiin. Tai sitten eikö sä oot siellä asti. Voisikohan... Joo, tepsi! Kato perhana, en ois uskonut. Hehe. Ihan hauska testata. Itelles. Tuu tänne sieltä naureskelemasta. Hiasta. Liian hiasta. Nopeaa pitää olla. Sitten tehdään vielä oikeaan kohti. No! Hop! Väärä! Hop! Huh! Pitäisköhän tuo ottaa vaikka... Mä mielellään bumerangia kuluttais. Onhan noille kyllä hauska ääni, kun ne nauraa, mutta... Hop! Siinä! Hop! Ei oteta niitä tulipalloja niskaan. Hop! Pikku tarkkaa hommaa... Siinä! I got you! Mihin sä ilmestyt? Samaa kohti, onks sä vähän idiotti? Ei se minua haittaa. Helpottaa vaan. Mulla on jo lehti. Okei, sitten. Ihan hauska taistelu.
Kesti kyllä vähän kauan, mutta onneksi se ei ole niin justiinsa. Päästäisiköhän me tuonne tästä täysiä spurttaamalla ilman, että nuo tulee häiritte. Tietystihän me voidaan tehdä näin. Come on, osu. Yeah. Ja nyt me päästään tuonne. Jos ei tule toinen Wizrow yhtäkkiä jostakin nurkan takkaa. Ehkä, yes, no, maybe, onneksi ei. Oliko täällä mitään järkeä tullut? No on, koska me päästään täällä eteenpäin. Taikaa. Joo, taikaa, hyvä, yes. Ah, sä tuut haastaa Riitaa, niinkö? No tervetuloa, tervetuloa, kyllä tänne mahtuu. Tänne vaan. Hehehe, gonna die, no you stand. Ei, vielä taikaa. Joo, yksi rupii, mutta kokeillaan sä maksimin taika. Ouu, nuolia, niitäkin saa olla. Nää on maksimis. Maki. Come on, yksi taika vielä. No ei sitten. Siitä, ei, siitä, ei, siitä, ei! No ei sitten. Okei, no niin, sitten mitä? Kyllä ne yrittää tosissaan pysäyttää, että mä saan Makaria pelastettua, mutta mikään ei auta, kun minä oon nyt suuttunut. No en mä nyt suuttunut, mutta... Kai tuo riittää. Come on. No riitti, kyllä riitti. Tähän tarvitaan vasara ja nauluja. Vai tarvitaanko? Eikö siihen mukaan ole vasarapaikka? Onko se mukaan bootsipaikka? Se on bootseille paikka! No god damn it, pistetään sitten bootsit jalkaan. These boots are made for walking. Like this. Joo. Ja siis... Say what? Kannattikohan tuota vielä tehdä? Nyt kun tarkemmin miettii. No siis, joo. Kait. Pistäpä ne bootsit pois. Helpottuu kävely. Tuolla on jotain. Siellä... Hetkinen, ollaanko tuolla suunnassa käyty? Siis niinku tästä katsotaan nyt tuonne... oikealle, tuolla. Näkyy vähän se ovea. Ja onko tuolla ovea? En tiedä. Taikaa kuitenkin on, niin voitais käydä pikkunen... Skouppailu tekemisen kahtomassa, mitä täältä löytyy. Okei. Okay. Joo, löytyisikö taikaa lisää? No vähän se. Hei, maksimi itse asiassa. No mutta kun tänne nyt tultiin, niin käymään kahtoon, mitä täällä on. Ei muista. Meni heti suuntavaisto sekaisin. Missä me ollaan? Me ollaan täällä! Goddammit, emme vielä tänne tulla. Koska me ei päästä vielä eteenpäin tuolla. Eli. Did I just fucked myself up? En ole ihan varma. Kokeillaan... Tuonne! Oh, come on, Link! Come on, Link! Come on! Just kun just päästään hyvissä ajoin irti. Huh! Uhkarohkia temppu. Come on, sitten oikeassa kohti irti. Siinä... Ei siinä ainakaan! Ai, Link, I'm so sorry! Nyt kyllä meni Nilikat ja viimeisen päälle paskaksi. Herranen aika! Missähän me ollaan? Me ollaan aivan alhaalla. Me ollaan niin pohjasakkaa nyt. Sinä tulet kuolemaan ihan justiis. Like that. Tulehan sinäkin sieltä, päästään sinusta eroon. Get your spinning ass over here. Tuppa tänne. Tutu. Tule. No, you can't catch me. You can't... Spin me right round, baby, right round. Noniin, tuli tässä sieltä. Pysytäänpä paikallaan sillä. Toinen rupeaa sua murhaamaan. Ja sitten vielä sinut sieltä häirihtämästä. Come on. Hehehe. I got you. Ei, helkkari. Askel liian lähemmäs. No ei se mättä. Se on just se. Sitten. Hei, Rupi, kiitos. Thank you very much. Misäs me nyt ollaan? Me ollaan... semmosessa paikassa, että ei oo käyty yhtäkään... mestää kokeilen. Tonne ei päästä, sinne tarvitaan pikkuruinen avain. Mikä tässä on? Tuohon varmaan ilmestyy myöhemmin arkku, mä voisin väittää, jos vanhat merkit paikkansa pitää. Ja tuolla ei oo mitään. Ehkä me voidaan vaan mennä tänne. Okei. Sinun pitää avata se, kun ei törmätä siihen. Fancy that. Mielenkiintoinen. Mitä? Täällä kuuluu tehdä. Okei. Pitääkö mun niinku mennä esimerkiksi tähän seisomaan ja vetästä putsit, jotka mulla on jo jalakaan ja toivon parasta ja pelata pahinta. Huh!
Se oli justiinsa sitä, että toivoa parasta ja pelata pahinta. Holy shit! Olisi Linkillä mennyt ahteri tuossa. God, mä en oo sitä halunnut kyllä näyttää. Enkä onneksi tarvinnut näyttääkään. Tulukohan sieltä. Ensimmäinen. Come on. Come on. Tule. Tule. Ensimmäinen aktivoidu. Aktivoidu. Do my bidding. Tuleks sä? Eikö sä välitä minusta mitään? Really? Jaa, no ei kai siinä sitten mitään. Jos ette välitä mitään. Come on, climb. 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 Climb, Link. Climb. Siis climb. Mutta nyt. Tarvitaan takaisin boost. Koska nuo jo ei välittänyt. Okei. Okay. What? It's strange. Onko mä tätä työntä? Voin työntä. Okei, Oi, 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 oi. Mä huomannut, että siellä oli... Dammit, siellä oli piikkejä. Ehkä... Tuossa kohti, ehkä? I don't know. No ei. Elikkä se on... Oola, lippä liian kauas, ui kauhean, Link. Sanat mulle siellä sydärin tuolla menolla. God damn you boy. Mä veikkaan, että se oli aika lähellä tätä aluetta, missä oli... paikka. Mistä, niinku, you know. Mennä ja hypätä läpi. Toivon ainakin. Vai onko se... Tuommoinen tumma kohta? Semmonen ainakin on, mistä tultiin tänne, mutta siis... No siis yritetään, eikä sinä muu auta. Come on, climb! Climb, niin kuin sanotaan. Meilläpä nykyään. Climb. Ei climb, vaan climb. Vähän niinku klimppi, mutta ei sinne päin kää. Come on. Ei ihan. Okei. Okay. Eli... Sä et voi sitä niinku tuohon päällekään työntää, joten... Klimp! Klimp! Olisiko se ehkä tuossa kohti? Come on, Link! Klimp! Oh, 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 oh! Ei! Mitä ihmettä? Ah! Voi derp! Mihinkähän se pitää laittaa? I wonder. Could it be? Voi helkkari. Siis tää on Zelda-peli. Pitäis vaan välillä ottaa ja kahtua ympärilleen. Sillä pääsee oikeesti pitkälle. Ei, nyt mä vähättelen. Sillä pääsee oikeesti läpi tämmöset pelit. Että kahtoo Zelda-pelinsä ympärille ja miettii mitä tekee. Ennen kuin tekee. Joten älä kattako minusta mallia. God damn! Älä enempää työnnä sitä. Se on ihan hyvä siinä. Climb. Limp. Ja sitten arvatkaa, missä me ollaan. No katosta läpi! Ui! Joo, ja mitäs täältä löytyy varmaan... Joy Pendant. Small key! Niin monta kymmentä tuhatta kertaa parempi palakinto kuin mikään Joy Pendant. Oi, kiitos! Kiitos, thank you very much. Tostakin varmaan olisi päässyt läpi. En tiedä, I don't know. Mutta nyt meillä on pikkurunen avain, me päästään eteenpäin. Fancy that. Elikkä ehkä tänne pitikin pudota. Aloittaa pohjalta. Mahdollisesti, I don't know. Jep! Onko mulla kokista? On. On. Yes, no niin, open the door. System open. Eikö mikä open is open? Kuitenkin, nyt ollaan täällä. Häh, onko minibossi? Kyllä, minibossi aika. I'll bring it on. Mutta ei täällä oo ketä. Mä veikkaan, että laitetaan tuonne nuo. Ja... Sitten katsotaan, jos jotain muuta tarvitsee. Wizrow! Jossain! Pitäis kuulua. Siellä sinä olet! Sinä olet... vähän erilaisemman näköinen Wizrow. What the heck! Sä oot summoneri Wizrow! Ja sä summonat aivan mahtavia tyyppejä! Kiitoksia. Sinä seis siihen paikkaan. Hei, minne sä menit? Mene sinne. Oh, olet liian kaukana. Op, pop, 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 nyt otetaan damakea. Okei, mielenkiintoinen minibossitaistelu. Vähän niinku areena, mutta ei ihan.
Okei, no... joo, ei tarvi mitään vaihtaa. Saatinko me tuo yksi ainakin tyyppi päiviltä? No ei näköjään. Aivan. Meidän pitää ihan ensinnä keskittyä. Ottaa takapakkia. Ja... kaas päivää. Sinä tulit minun morjestaan. Mutta ottaa tuo tyyppi päiviltä. Okei, come on. Come on. Me saadaan vähän sen tilaa tässä leikkiä. Come on. Bring it on. Hitto. No nyt me saadaan sinua ainakin damakea aikaiseksi. Saadaan sinut päiviltäkin otettua. Noniin. Kuole. Olisitko ystävällinen? Kiitos. Ja sitten mietitään mitä seuraavana. Se oli melko boss-väistö. Otetaan tuosta mielellään yksi sydän ainakin. Joo, kiitos. Rupina, sille ei ole niin tärkeä. Ja tarvitaan... itse asiassa tuota nyt enää, kun täällä on tätä poppuota melko paljon. Okei. Älä vitsi. Ei saa. Wow! Okei, sitten taas otetaan takapakkia ja mietitään uusi lähestymistapa. Nimittäin sinua kohtaa uusi lähestymistapa. Se ainakin taisi heittää wavin. Olisikohan pommi mitään rauhoittamassa? Mulla on pommeja käytössä. Ei. Pommi. Ja dropataan se tähän oottaa. Näin näköjään. Sekin meni huti. Väistä. Nyt pitää ihan miettiä, että miten teidän kanssa lähtis pelleille. Okei, otetaanpa nuo kaksi nyt ainakin, kun oli siinä hyvästi possu junassa sopivasti sain kaksi ainakin uista päiviltä. That's good sign. Sieltä melkein tulta tuli niskaan. Ja nyt otetaan tää viimeinen tyyppi tästä näin. Se nyt viimeinen on, mutta... sinä saat sen etää ensimmäisenä. Hepp. En tiedä. Saatiin tuo hengiltä tuolla, niin se riittää meikäläisille. Ensin ajattelin, että varalta laittaa pommi, jos tuo Wishrow olisi tuonne ilmestynyt. Mitä se ei tylläkään tehnyt? Joten... tää nyt tuosta vähän sen jotain muutakin palkintoja. Miksi mä aina... mä muistelen, että mulla olisi Heroes Bow tuolla käytössä, mutta eihän mulla oo. Noniin, missä sä oot? Siellä sä oot. Ai. Osuuko tänne asti sun tulipallot? Ei karkeeren mukaan pitäis osua. Okei, nyt voidaan aloittaa. Bring it on! Got your helmet! Oota hetki! Apapa! Se tyyppi on siinä vieressä, mun pitää saada sitä lyödä. Odota! Ei voi keskittyä samalla. Okei, nytte! Bring it on! Missä sun armori nyt on? You're gonna die! Ja nyt! Missä sä olet? Häh? Missä siellä? Siellä! Mihin sä ammuit ensinnäkin? Pidetäänpä sinut vähäksi aikaa loitolla. Menepä pois siitä häirihtämästä. Missä? Sä olet siellä, sinä olet! Äläkä tules! Olit jo noin lähelle kerennyt hiippailla. God damn it, boy! Okei, ootas. Mä kerran tuosta sydämiä muutama. Sainko saa sinut hengiltä? Sain sinut hengiltä. Sitten missä sä oot? Missä sä oot? Night's Christ. Ei keretty ottaa. Ei se haittaa. Siellä... eikä tähän on niin ylös. Oi, se tippu, yeah! Ihan suht hauska minibossi, pakko myöntää. Erittäin hauska. Vähän haastava kyllä, mutta se on hyvä olla haastava. Huomaa, että pitää keskittyä välillä rauhoittumaan, strategioimaan kaikessa rauhassa, ettei niinku rupia häsläämään niinku tuossa ala, kun meinas oikeastaan sellaista olla, mutta ei se haittaa. Helkkari hauskaa ainakin meikäläisellä oli. Ja mitä me saadaan siitä palakinnoksi? On tuo hienon näköinen arkku, come on, Link. Mitä siellä on? Show it to me. Siellä on!
Oh, hookshot! Viimeinen mahtava tavara, jonka meikäläinen on pitkään halunnut, että saadaan. Tää on hyvä. Ja tää on todella käytännöllinen. Ja tämän avulla me pelastetaan Makar. Ihana varmasti. That's for sure. Se tuli tänne. Aivan ranged. Ranged. Pitkän matkaa aseet ja tavarat tulee tänne. Elikkä tänne tulee jotain muuta. No siis tänne tulee pulloja. Tohon tulee jotain muuta, mutta siis se tuli tänne tää hookshot, jota lähdettiin hakemaan. Ja nyt päästäänkin testaamaan, että miten se toimii. Tää on perhana hieno. Tää on aivan käsittämättömän hieno. Siis hookshotilla etsitään tästä first person viewista tuommosia seinässä olevia logoja, joihin me pystytään ampumaan itsemme. Fancy that. Ain't that sweet? Oh, ei se olikin vasara paikka, eikä. Oh, goddammit, otetaan uusiksi. No niin, mennäänpäs. Eihän tuossa kauaa nokka tuhise. Mutta meillä tarvittiin vasara ja nauloja. Like that. Ja nyt me päästään pois täältä. Luulin ensin, että tuossa ollut tyyli, you know, semmonen... Puutsipaikka. Ja se puutsipaikka ollut. Mutta joo. Mahtava huone. Tänne pitää kyllä palata ja toivottavasti saa vielä lisää tuommoisia taisteluita. Helkkari eppinen. No, mutta joo. Eteenpäin. Pitäisikö tuo välillä vaikka tallentaa? I wonder. Eikä sitä haittaakaan ole. Nyt kun meillä on kuitenkin tavara, mikä me saatiin, niin otetaan tähän välitallennus. Safe. Jees, kyllä. Safe. Ja totta kai me jatketaan. Mehän vasta päästään alakuun. Nyt kun meillä on oikeasti tavara, millä me päästään alakuun. Siis alakuun ja loppuun. Ja ihan mihin tahansa tarvii mennä. Check this out. Näitä ei kyllä sitten käyttää tätä hookshottia. Come on. Come on. Sinä. No. Ui. Jep, jep. Oh god, tää on niin hauska. Tää on niin hauska. Kaikissa Zelda-peleissä tää on niin perhana hauska käyttää. Ei tuo ei ollut spoileri. Näitä tulee tavaroita käytetään uudestaan monissa muissakin Zeldoissa. Tätä ja monia muita. Mutta en kerro missä käytetään mitään. Se selviää kyllä pikkuhiljaa. Oliko tuo spoileri? I wonder. Spoileri mihin? No enpä kerro. Oi. Tällä pystyy... Ei, ei! Pysy pois. Pystykö tällä jotain muutakin tekee? Muistaakseni pystyy. Op. Okei, tehdään tämä sillä niin kuin se kuuluu tehdä. Otetaan huiska. Ja pysyppä pois tieltä. Osoita ensinnäkin oikeaan suuntaan, kun huiskutat. Goddammit. No mitä nyt ihmettää? Nyt ainakin osoitti oikeaan suuntaan. Helkkari, kun tulet sieltä. Tuonne äkkiä. Nyt mennään. Nyt ei aja miettii. Eipä. Hetkinen, tuolla on arkku. Mä en ole ihan varma, toimiko tää... Ei. Okei. Okay. Elikkä pitää päästä lähemmäs. Somehow. Tuolta ehkä. Ei. Sekin on liian kaukana. Mistä sitten? Really? Olisiko se pitänyt tuolta? Ei se tästä yllä. Ei se tästä yllä. Okei, elikkä se pitää tuosta. On aika varma siitä. Äkkiä nyt ennen kuin se yksi tulee sieltä. Eikö se riitä tuonne? Ei se riitä tuonne. Good damn it! No mitne sitten? Tuonekko? Ei. Eiku. Ei. Nope. Olisinko mä nyt jonkun väärän reitin, mitä pitkin lähin menemään? Voiko olla? Could it be? Ei, koska täällä ei oo tää yksi reitti. Huh? Say what?